Jep. Ja Blitzia. Bitsiä. Joka näemmä alkaa kohta. Miksi minä näen päin tätä Optifinea? Meränpänä fykköstä. Hihihi. Miksi toi yksi paunasi tonne ylös? Mennäs nää sinua. Epäreilu. Nää jotkut spawnaa tonne ylös. Missä se oot? Täällä. Sä oot siellä kulmassa. Kato täällä me hypin. Ai ja me zoomaan sinne. Haetaan autot sestikoa jo. Joo. Ylin kannattaa ottaa, koska siellä on OP-mat luulit. Ylempiä. Oo! Mie kuolen. Lähetään, tulee. Mettään. Seuraat siellä. Mennä. Näet siellä. Minä sinua. Minne? Minä tuu sinne veteen. Tai sinne jääpaikkaan. Minä on siellä. Missä on jääpaikka? Eiku avatu sittenkään. Missä siellä on? Täällä spawnilla. Oota, minä tuun sinne. Onko siellä ketään enää? En mä tiedä. Mä menen ihan sinne avatuspaikkaan. No minä on täällä, mä yritän luuttaa täällä. Tuolla on vielä ruokaa. Minä en sano mitään, paitsi nuolee. Tää on Akse ja Head. Minä sain vähän fullai. Minä sain aseen. Tässä on nuoli sulla. Mulla on nuolee. No siinä on lisää. Hei, haluatko ton Aksen? Minä voin ottaa yhden aksen. Hei, minä sain kitin. Mulla on vihreä rintapanssari. Minä sain Miakan. King Wood suorite 1. Mulla on vähän paremmat armorit. No joo. Onko sulla mitään fulleja mulle? Ei oo. Sitten ei muuta kuin let's go tutkimaan taloja. Ensimmäisenä tämä talo. Hei, tuolla joku tyyppi tulee tänne. Missä? Ei mennä tappaa, jos ei sit kimppuun. Jos sulla kustaista. Täällä ei oo mitään. Tulit sun vaan. Playereita on vielä 11 jäljellä. Kauan taas kestää. Niin kauan kunnes kaikki kuolee. Tässä menee sit kauan, koska jotkut todennäköisesti... Ei kun on tossa 18 minuuttia. Näyttävästi. Tuleeko tänne niinku uudet uutit 3 minuutin jälkeen? Vai? Häh? Tuleeko tänne, niinku tossa on vaan 3 minuuttikin, niin tuleeko tänne niinku uudet uutit vai? Te pyytää, että ne asentiin 3 minuutissa. Ei varma Kaikki vissiin. tekee spawnilla. Vissinkin. Jos mä oikein muistan. Ei täälläkään oo mitään. Eikä. No, lähdetään sit tänne. Mä oon 6. No jotkut on niinku jossain 500. Onks tota luotetta? On. Lähdetään tänne ylös. Jos nyt joku sanoo, että minä en ois nähnyt patoloista tai yhtä sestiä, mutta minä en jaksanut mennä kattoo, kun se on todennäköisesti luotettu. Jos meidän muutkin on luotettu, niin minä en jaksanut mennä katsomaan. Ja todennäköisesti joku olisi tullut sanomaan jotain kommentteihin, että on nähnyt tota tai jotain. Ei sit... Huri, parkour-mastereita. Ui! Toimiikohan tää köitsit? Toimee! Hypäyksessä toimii köitsit. Kyllä. Aha, ei toiminutkaan. Kyllä se toimii, mutta siinä pitää hyppää paikoillaan. Siinä se oli hyödytä, mistä minä äsken menin. Siitä. Tässä olisi voinut... Pystyykö sit hyppäämään? Älä nyt sitä riko. Okei. Mitenköhän ton pääsee? Pääsiköhän tästä näin? Tuosta... Ei pääkään. Mitä sen keksii reitin? Joo, minä näen sen. Joo, Pääseekö sieltä? pääse. Minä tajuu kyllä, miksi minä hakkaan ne kiemellä. Toivottavasti siellä ei ole käynyt ketään. Vai onko siellä joku hakennus? Oi! Onko siellä mitään? Onhan täällä. Onko siellä mitään fulleja?
kypärä. No mulla on kypärä, mistä sitä haluaa? Oliko siellä mitään muuta sulla on? Miakka. Minkälainen? No mulla. Otan. Koska Ei. kun minä on knaitti. Mun miakat tekee enemmän vissiin damakea tai jotain. Onko sun toi superkittimiakka? Ink- Mulla on vaan tää vihreä paita siitä. Kingswood Sponge. En tiedä mikä tää on. Nyt minä menen tänne ylös. Ei täällä kummiskaan kukaan jaksu kiipeillä. No ei kai nyt. Kuka nyt jaksais kiipäivä? Ei kaikki on niin tyhmiä. Kun nää sanoo, 5 tyyppiä vielä meidän lisäksi. Evant sanoo, että kaikki on tuossa spawneja. Which has been hidden in chest. Find the activate your glitch. Luutit taas mennä chestiin. No, oikeasti. Täällä on chesti. Kato. Joo! Menikö? Täällä on ihan sika OP luuttia. Onko sulla ruokaa? He me kuolen ihan just. Tuu tänne missä minä oon. No, Siinä on time bootsit siinä chestissä. me kuolen. Anna ruokaa, anna me kuolen. Ei Mitä? Kivi, miakka ja kivi. Tuo spawnilla on luuttia. Me kuolen, me pääse alas. No tossa on vettä, yritä mennä sinne. Et se kyllä pääse. No me kotan tosiaan, että me en kuolis. Jos täällä on jotain muttenpössiä, me syön niitä vaikka. Missäkö se spawni on? Me näen sen kyllä. Me kyllä pääsen sinne. Kunhan me pääsisin täältä vuoden tekoa alas. Joo, nää luutit restarttas. Me kotan vaan jotain ruokaa taas. Et mun ei tarvitse syödä Mä en näe spawnia missään. Me oon jo ihan just spawnilla. Se missä on se jää kohta, niin juokset täältä. Tässä. Jotkut on Tuolla. spawnilla. Tää on spawnilla tyyppi. Onko tapetaan se? Tuu nopea. Nyt tuntuu, että spawnia on jo käytä. Voi Tää on luutattu jo. Tuolta jo myöhään. No. Onkohan näitä odotettu? En usko. Joku sai koodenapon. Esseen. Ainakin joku pisti chattiin koodenapon. Onko siinä crafting table? Me voin tehdä ruokaa. Oi niin, miksi me ottanut niitä viljoja sieltä yhdestä testistä? Niin otin kyllä. Ajatit vai? Joo, niin se on 6 leipää. Ui! Hei, mitä tapahtuu? Tuli vaan 3 tyyppiä meidän lisäksi. Me vähän tämmöstä osataan. Ne me kattoo spawnin vielä tarkasti läpi. Vähän sitten se kuolee. Sieltä tulee 2 tyyppiä. Missä? Se on jäävä. Mie katon nopea, mie stalkkaan niitten kamat. Siis onks ne siellä jäällä? On, mie katon niitten kamat. Eikö ne tulee vuodella? Tuli mie kuovan. No niin! Ihan häpe. Missä siellä ne oli? No tää on 3 työ. Voiko sinun johtaa? No emme kerkeä. Ei tässä voi tehdä mitään. No ton 2 ja toisen on enchant kamaa. Noni, se olisit siinä. Toinen, no niin sit noi tappaa vielä 200 vaan. Ja toi voittaa tämä. Niin jos ne aloittaa fightin. Kyllä niitä on pakko. Tää vaan lentelee sänkyyn Tai ja... ne ottaa tasapeli vaan. No niin, ne ottaa tasapeli. Miksi mitä nössöjä? Liivata. Leave. Liivasit sä? Tuossa on noin winsit ja coinsit ja killsit. Niin on. No, Hei! Keskimmäinen vasemmalla ensimmäinen. kesken vaan. Missä on... Mitä? 16/24. Ei, nyt se on täynnä. Miekö en nähnyt mitään semmoista. Ei vo... Huomioin muuten. On nyt ihan tässä vasemmalla puolella koko ajan. Vasemmalla. Niin, Miksi? siksi. Hei, vasemmalla ensimmäinen keskellä. Ensimmäinen keskellä. Ehin. Miekin, hypi. En koko ajan. Hei, erilainen hupi pitkästä aikaa. Hypin tässä... Hei, tänne.
Tänne taakse, tänne. Minä seikkailen täällä. Täältä pääsee pois. Vähän Ei hyvä. pääsekään. Ihan varmasti jostain se glitsaamaan pois. Kato chestejä. Samana voi chestejä. Missä täällä on luutettavat? Keskellä. Oikeesti. Minä syöt hypi. Hypi ja paina Optifine pohjaan. Okei. Okay. Täällä. Näet. Siellä. Tuolla mun takana chestimyrryssä on sinne. Akki kitti. Povi. Joo, ihan hyvä, että mä russasin tänne. Missä on oikein helmetin slime Tuu boot? tänne. Minä pääsen. Missä sä oot? Täällä. Tästä Tänne. Mennään. Täällä on chesti. Joutattiin vähän. Ei Oi, ollut. hei, tossa on akse mulla. Ylös. Se ottaa kohtaan, sit kun me saan se mun miakan. Haluatko ei kun nää kengät. Voin ottaa. Sit mulla on melkein fullit ja... Mulla on Iron kengät. Mulla on aivan kypä. Tyyppejä, äkkiä talo. Miksi? Ei siinä oo kuin yksi. Voi sun takana! Sait sen. Ei se luuttaa tän yhden chest. Se luuttaa meidän talon. Tapetaan se. Hei, tuu tänne. Ota tää. Ota toi. Kun minä hakkaan tää, joka luuttaa tän meidän talon. Onks sulla mitään asetta? Miakka. Minne se katos? Mitä? Ai se on tossa. Anna mulle. Anna mulle kompassi. Ihan kompassi. Tossa on sulle. Breaking 1. Anna mulle toi. Onks sulla mikä hattu? No anna mullekin niitä fullei. No en minä saanut mitään oikeesti melkein. Tossa on kaikki mitä, jos sä haluat jotain mukaan. No minä otan ihan minkä vaan fulli, minkä minä voin laittaa päälläni. Tossa on kaikki mitä olen. Minne ne rintapanssarit ja ne katos? Ei se joukuiksi. Minkä kitin syötit? Mä otin Bobin. Mä otinkin tän Knifin. Tää on ihan hyvä. Mulla on Oddball. Ui! Tuolla on torni. Juoksu siitä vaan. Ei! Et kai kuole. Melkein. Ei! Mun pitää päästä alkupaikalle päkee. Pakee. Enchanttaamaan. No ei sun tarvi nyt. Alkupaikkaan. Vaho! Nyt jahtaa tyyppi. Tule. Toivottavasti se on mun henkeä. Missä se on? Ei se tukkaa. Se olisi oitua, mutta ei se tullut vissiin. Mistä me päästään spawniin? Mä haluun Kai tot pääsee. enchanttaa jonkun. Mennään kämppään spawnille, kun sinne tulee uudestaan ne lootit. No kai sinne tulee. Tuolla on chesti, mikä on kattoo. No kai. Oisko siellä ruokaa? Ei. Haluatko ruokaa vai? No ei mulla oikein oo. No. Tossa ja tossa. No tänne koko yhden, mutta ihan sama. Niin missäkään me päästään spawnille? Tuo tauhat pääsee johonkin, mennään sinne. Oi pee! Jontoi. Tää on joku ihme sieni mun hannuspaikka. Näetkö spawni? Ei ennen. Me mennään ihan hanuriin. Mä ois vitsin sieni maassa. Meillä on sieni kaupungissa. Me ollaan Smurfien maassa. Mä ois muuneffeja. On niin, nyt me asutaan tää meidän elämä loppuun asti. Ja kuollaan. Tää ei oo enää minigames. Mikä juttu. No. Vaan tästä tuli Smurfi Let's Play. Jep. Ei täällä oo mitään Ei tää luuttia. tunneista pääsee johonkin. Smurfitunneliin! Vauhtia! Oi! Anna sulle vauhtia eikä sut mennyt yhtään healttia. Ei kyllä mennytkään. Mutta ai nyt hakkaa minua. Koska mulla on kiva lage. Timantti! Jolo, anna mulle nuoli, mulla on enchant povi. Ei mennä mitään.
Tuossa on puolet mun nuolista. Ei nyt jatketa ainakaan eteen. Onko tää joku lagi vai? Ei, kun siinä ei oo blokkeja. Vippaa Ei. mulla nyt ne kultahousut. Aivan niin, jos voi ole housuja muuten. Hei, nyt noin tulee ihan just takas noit chestit. Onkohan tää OP-testi? Jääkö tähän? Mä en tätä kämppäämään. Emme pääse pois täältä. Ei niin. Ei kun päässääpäs. Se tässä onkin paskasempi homma. Mut se pitää vaan osata parkouraa tästä, kato. Niin pitää. Ei oo kauhean vaikeeta. Mut mie en kattoo nopeetaan. Onko, jos se löytyy vielä yksi timantti, niin sit pitää löytää vaan puuta. Tikku. Siinä olisi yksi testi vielä. Missä? Siinä ihan jossain siinä alussa pitäisi olla testi. Ihan just. Mitä? Ei vitsi, me ollaan täällä. Voi vittu. Ja täällä yhdellä on eläimiä. Hakataan näitä eläimiä tästä. Sudet ekana. Oni tuunut. No mä oon kusto tää jo. Tää koko ajan pienenee. Hakataan se reunasta yle. Oi toi sudet tappaa minut, mie kuolen. Mie katon nopea. Saat sen, sä saat sen. Oi vit. Ei, molemmat kuolee. Melkein tapoin sen. Ei kun molemmat kuolee, kumpi voitti? Oikeesti. Kumpa voitti? No kato, onko sulla voittaja? Mulla tuli 4 tappoa, mutta ei mulla ole yhtään voittoa. Okei, se voitti siis. Otetaan vielä yksi tähän. No, tästä tulee aika pitkä video. No ei se haittaa. No, nyt siinä Otetaan nyt toi ensimmäinen vasemmalla ylin. Living stove, joku semmoinen. Niin, Ootko täällä? olen. No tää on ihan sikana. En nyt tiedä, on tääkin ihan hieno. Tuu tänne kattoo. Sit löydä minua. Tää? Häh? Aa! Koetko X-Ranella? Häh? Onko sulla X-Ranella? Ei, mulla on vaan Optifine. Miten näet muka minut? No kun minä tulin tähän. Nyt et löydä minua. En oo minä. Muuta vaan. Täällä on joku possu saakeli. Possu. Mikä toi on? Alasta on possunainen. Sillä on kruunu. Alasta Se on mummokuume. Ja olisiko ne possunainen? Okei, ei ehkä kumminkaan. Okei. Mä katon onks mun takan chestejä. Kannattaa katsoa onks sun takan chestejä. Mä otan aina rinnettä. Ai niin joo, senkin vois ottaa. Ei ole. No punaisen omat ei vissiin voi ottaa. Noit punaisia ei vissiin voi ottaa. Punaisia, mikä punainen? Missä teksti on tommonen punainen? Punainen. Tai oranssi. Joo, ei vissiin voi. Nyt mä otin vahingossa väärän. Mulla on tikkuja, nyt jos otais 2 timanttia. Mä olisin ihan onnessaan. Pakko hakkaa tää. Missä sä oot? No sä menit, auta. Kai se kuoli. Mieleviä heti alkuun. Kuolit sä. Melkein, myös paunilla. Ei! Mä tapan sen homman. Tää ei ookaan vähän. Näet sä minut? Mitä? Se on yhtäkkiä täydet HP:t. Juokse! Taho kävi oagaamaan nyt tähän väleikin. Juokse, sänky seuraa sua. Juokse! No kato! Nyt on kyllä, onneksi minä hekoidaan. Oli niin selvä aimbotti tai Leave. Vielä kerkkee yhden, koska toi meni ihan päin perässä. Mut tossa on hienot häksit videolla vai mitä? No ainakin tuli videolla. No onneksi. No niin, mennään taas vasemmalta puolelta. Ei mitä? Mien pääsy tästä? Vasemmalta mikä? Keskemmäinen ensimmäinen.
Oot se keskimmässä, joo. En. Tää on vissiin sama kuin äsken. Nyt se tuoda minuun. Tää on niin vähän piiloimat. Kyllä mä sinut löydän. Mun on pakko kiertää kyllä tohon yhtään. Hyi! Me pois. Se paljasti sinut. Niin paljasti, mutta mun on pakko kiertää tohon yhteen kohtaan. Se kävi mun ohi. Pakko kiertää siihen kohtaan. No oikeastaan nyt emme voi kiertää sitä, jos me sanon mitä me siihen olen kiertänyt. Et sanon. Ai niin, hehe. Emme voi kiertää sen. Oi. Nyt näyttää aika opeat spawnilta. Missä sä oot? Se on toi lähellä. Ai jaa, mie menen nopea keskellä. Miäkin. Koita ottaa... Pakko juua limu. Missä mun muumi? Missä mun muumi? Mainostusta. Muumimska on best. Kultaomenot! Kultaomenoita, kiitos. Nyt. Täältä pitää mennä nopea pois. Tuu nyt nopea tästä. Kato. Tästä on pakko mennä pois nopea. Siinä on kypärä. No mulla. Missä? Oliko se nahkamunakypärä vai? Hei, oliko se nahkamunakypärä? Joo, ja tässä on... Sä aina lähet karkuun, kun mä heitän sulle kamaa. Mä en tarvi. Pompitaan farmilla! Ui, miksei mä vaan hakata niitä? Vai pystyykö niitä? Pystyy! Hakataan. Se on ihan sikana ruokaa. Kerää! Näistä ei kyllä koko ajan saa vissiin näitä. Vai saako? Eikö saahan? Kerää kaikki mitä pystyt. Kato kun sä hakkaat niitä, ne lagaa sillä, että sulla ei näy pakosta niitä. Mut sit sä kumminkin saat ne. Täällä on lehmiäkin. Nyt toi talo. Ei kun minä otan näitä ihan sikanaa tästä. Ota siellä niitä, niin ainakaan ruoka lopu. No ei. Minä otan tän talon. Mut missä on crafting table? Onks siellä? Ei, mutta täällä on hyvää luuttia. No onks siellä miakkaa mulla? Mitä miakan? No, mulla on kirves. Ei kun mulla on tää pikaksi, missä on ykkönen. Mä otin sen kiten. Haluut siellä sainkengät? Eiks meillä ole myrkytettyjä permoja? Täällä on sainkengät. Ei minä halua noita. Mulla on 2 täkkiä näitä. Mie en tiedä missä on työpöytä. Onko sulla niitä paljon? Hei, paljon sulla on niitä? Melkein stäkki. No kerran nopeasti täkkiä, niin mä saadaan stäkkiä leipeä. Tai nyt minä voisin kerran tästä jostakin, jos tulee. No mulla on ihan just stäkki. Sitten annat niin antaa puoliksi ne. No niin, mulla on stäkki. No mullakin on ihan stäkki. Nyt pitää etsiä työpöytä. Spawni on vissiin. Eiku ei spawni olekaan, mutta no. Miksi tässä räjää kananmunat? Tuo on joku talo, mikä käydään kattoo sieltä. Talossa ei ainakaan ollut. Niin, Täällä on toinen talo. Täällä. Joku majakan tyylinen tai ei tää majakan. Hei, tuolla on joku tyyppi, hakataanko toi? Ei, mutta tuleva. Se tulee. Missä se oot? Jos jo farmilla, tuu farmille. Se on toinenkin. Auto! Se on niin... En mä sitä voida voittaa. Hakkaa sitä. Nyt toi kuolee. Ei se voi voittaa meitä. Ehkä. Koska siellä ei kumminkaan niin hyvät fullit. Se juoksee karkuun, se on ihan loveilla. No ei se kyllä siellä ole. Se käännää HP:tä, kato, mutta mäkin saan vähän samalla. Ja meitä on 2 ja mulla on ykkönen ja sulla on kuumiakka. Sillä on fullit ja... Minne se menee? Täällä missä minä oon. Kuoleeko sä? Joo, se hyppäsi alas. Anna hakea. Koita taas. Ei! Anna mullakin sit niitä kamoja. Me trollattiin se. Anna mullakin kamaa. Sillä oli ihan sikanaa kamaa, minä näin. Älä koita huijata.
Niin, sijoitat Ui! kaikki pahat sulla. Mikä oli Fortune? On, niin sijoitat kaikki entsat kamat ja jätät muuta kaiken. No kun sillä on Fortune X-kengät. Mitä? Sillä on Spawn Creeperi, siellä saat sen. Joo. Pounataanko? Tänne, olisiko täällä käännistintä? Ei. Ei sitä nyt jostain. Pakko oikeasti löytää jostain. Tää on chesti. Ja se ei mitään hyvää. Tää on vaan uuneja. Hei, uuneissa on koaleja. Otan nää mukaan. Hei, mä voisin sulla ottaa ruokaa tässä. Tuu kattoo ylös. Minne sä veit sen uunin? Ei kun ruuat. Siis, laita sinne uuniin hiiltä. Nekin suotan. Oota, minä pistän tuohon toiseen uuniin. Ja pistin molempia uuneja. Minä otan noin pihvit, ota siellä noin. Sun potaattosit. Eiku mitä siellä pistät kalaa? Mä otan pihvejä. Pihvi on miesten ruokaa. Pihvi on miesten ruokaa. Mitä? Se niikin spawnaanto. No! Miksi sä spawnasit sen? Minä löin sinuun niitä Se spawnaanto. olisi ollut se sun kätyri. Kun se häjähti. Eihän! Oi! Sori! Älä nyt minun lyö! Sulla on täydet hopet. Älä nyt minun. Ai! Mulla on olkapää! Ai sun piivi olkapäällä. Ai! Mennä sinne. Chesti. Chesti on kiva. Ei mitään. Mulla on kuin Fortune X-kengät. Tuo toiset puolet ei niinku päässyt tänne ihan ylös. Toivottavasti täällä on jotain hyvää. Kyllä. Toivottavasti on käännistintäpä. Koska me haluamme sitä ruokaa. Tässä mä opin jo Crafting Dayble, se oli vaan drollausta. Ei oo, kyllä tää pitäisi olla. Koska timantti. Niin. Ei tää oo muuten saisi tikkujakaan. Todennäköisesti. Toivottavasti toi ei häiritse katsoja tai tuulettiin. Vai mitä? Mulla on spawnilla. Ollaanko? Ollaan, mutta sinne ei pääse. Sinne ei pakosta pääse, kun silta on posahtanut. Pääsee. Onko se sieltä ihana? Hei, tuo on joku tyyppi, tulee spawnilla. Missä? Ei se tukkaa, kun se näkee meidät. Ei jaksa mennä tappaa. Täällä on toweri. Tuu spawnille. Ja on. Näet sä minut? Katon chestejä. Pystyykö tässä hajottaa? Ai niin, ei tässä pysty. Tuu. Joku ei ottanut viljoja mukaan. Jos tää vois hajottaa, mä ottaisin tän mukaan. Tule. No. Mennään towerille. Mun miakka. Ei mulla sommia. Onko sulla nuola? Ei mulla. Mulla on pesäpallomailla. Ja koko lihapihvi. Mulla on pikakse. 2 vastaan 2. No ei noin pakosta tiimaa. Todennäköistä. Onneksi mulla on pientä fisherhood. Tää on luutattu jo. Ei peenkään, kun mikä lava. 1 vastaan myö. No mut kohtuu se... Mikä chesti? Mikä on vissiin mahdoton hakea, mut... Missä? Ei olekaan. Ja sain... No niin, se on luutattu tietenkin. Mun pitää nyt odottaa tässä 30 sekuntia, että... Aivan tuu tänne kuolemaan vaan. Peikälä. Tiputtaudu tänne. Kuolitko? Ei kun tänne parvekkeelle. Joko mennä tonne? Ai. Etkään kuollu. En. Täydet hopet! Oi! Bed. Toi on paha sitten. Se on...
aika hyvät kamat. Muu ei Mitenkään me oo tapetaan toi? hakataan. No niin, se on golden apple. Heitetään se alas! Se on ilopea apple. Minä kuolin. Se on sit aika mahoton. Juokse vaan, sit se kuolee. Kun se tippuu. Jos se tippuu, niin se kuolee. Koita syödä. Ei! Se voitti. Peter, oi niin eikä nyt voitti. Joo, tää jakso on ollut tässä. Oiga.